Pielisen järvi Pohjois-Karjalassa on tunnettu rauhallisista rannoistaan ja syvästä, hiljaisesta vedestään. Lokakuun hämärtyessä sumu nousee järvelle kuin harmaa verho peittäen kaiken näkyvistä, kietoen maiseman hiljaiseen, kylmään syleilyynsä. Juuri tällaisena yönä vuonna 1967 paikallinen kalastaja Arvo Lehtinen lähti soutamaan yksin Ulapalle. Kylmä tuuli suhisi männyissä ja rantamökistä nähtiin hänen veneensä hitaasti katoavan tiheään sumuun. Aamun sarastaessa rannalle ajautui tyhjä vene, sen pohjalla märkä villapaita ja kalaverkot siististi viikattuina. Jäljistä ei löytynyt, ei vedestä, ei rantahiekasta, ei lumesta. Poliisi tutki tapauksen perusteellisesti, mutta mitään ei koskaan selvinnyt. Kyläläiset kertovat yhä tarinaa sumusta, joka nielee ihmisen jäljettömiin, kuin se olisi elävä olento. Joka syksy, kun Pielisen sumu laskeutuu, hiljaisuus tihenee ja kylmä kietoo järven kuin peitto. Jotkut väittävät nähneensä sumussa hahmon, joka soutaa yössä kadonneen kalastajan varjon. Kuka tietää, mitä sumun takana piilee? Tilaa arvoitus, uudet mysteerit joka viikko.